Moi. Eli mistä mä tiedän, että milloin mä valehtelen itselleni ja milloin mä tavallaan puhun totta? Niin nyt tietysti kun mä olen tiedostan sen, että nyt mä oon valehtelemassa, niin se ei ole ihan ehkä teille kuulosta niin autenttiselta, mutta mä nyt yritän päästä mahdollisimman syvälle siihen fiilikseen, miltä se tuntuu valehdella itselleen. Tai miltä se kuulostaa, kun mä valehtelen. Eli puhutaan vaikka tämmöinen asia, jota mä oon nyt valittanut tässä ystävilleni muutaman päivän ajan. Ja se on joku tämmöinen, että siis mä oon gettomutsi. Mä en pidä hyvää huolta mun lapsesta, niin mä hermostun sille. Ja mä syötän sille vaan jotain helvetin purkkiruokaa. Mä en jaksa todellakaan lukea sille. Mä en jaksa leikkiä sen kanssa. Ja siis kun se yöllä ulvoo, niin mulla palaa hermot. Ja mä en ymmärrä sitä lasta. Mä en ihan oikeasti ymmärrä sitä, kun se saa niitä raivokohtauksia. Niin mä oon vaan gettomutsi. Mä en osaa olla tässä hyvä. Eli toi oli nyt itselleen valehtelua. Ja joo, siellä on niinku faktoja. Esimerkiksi se on totta, että mä syötän lapselleni etupäässä purkkiruokaa. Jos te olette kattonut mun kuvapäiväkirjoja, niin kyllä te huomaatte, että en mä nyt itsellenikään aina niin kauheasti panosta ruoanlaittoa tällä hetkellä, koska se ei kiinnosta. Tässäkin muuten, toi oli valhe. Oho, sain itselle taas valheesta kiinni. Mutta että se, mistä mä tiedän, että mä valehtelen niin itse, niin miltä se tuntuu, niin mä huomaan, että mä puhun vähän korkeammalta. Tavallaan se ääni tulee täältä ylhäältä. Et silloin esimerkiksi, jos on laulaja, niin se ääni lähtee syvältä vatsasta, pitäisi lähteä, tai selästä, voi ajatella itse asiassa putkeksi, ja ääni lähtee sieltä. Mutta silloin, kun mä valehtelen, niin se ääni ei tule sieltä mun vatsan pohjasta, vaan se tulee jotenkin tästä yläosasta. Mun ääni kuulostaa kireemmältä, se kuulostaa valittavammalta. Ja jopa silloin, jos mä oon silleen, vaikka mä sanoisin, että ei mua haittaa, että se yksi tyyppi toimii sillä lailla, että se nyt on semmoinen ihminen, minkä mä sille voin, että se toimii sillä lailla. Kyllä mä oon ihan okei. Kyllä mä oon ihan iloinen. Kyllä mä oon ihan onnellinen sen kanssa, että ei mulla ole mitään muutettavaa sen asian suhteen. Niin silloinkin siinä on semmoinen vähän niin kuin metallinen tai terävä klangi siinä mun äänessä. Ei vähän semmoinen tedädädädä. Ja myös jos mä valitan, niin sitten just se, että mä oon huono, mutta siinä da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 d
Ja tavallaan se myös se, niin kun ne ajatukset, ne tuntuu tulevan jostain täältä ylempää, että ne ei ole niin kun, ne ei tule mistään syvältä. Joskus se voi tulla, että tulee vihaa, tulee, jos mä niin oikein tilitän ja itken, että niin kun mä eilen illan jotain itken, että mä oon niin pettynyt itteni ja näin. Niin silloin saattaa tulla, että kun se tunne on niin iso tai vahva tai niin kun reaktio on niin voimakas, niin silloin saattaa tuntua, että se tuntuisi jostain vähän niin kun, että se olisi isompi tai jotenkin syvempi tunne, mutta se ei tuu sieltä vatsan pohjasta silloinkaan. Ja just se, että mä puhun aika paljon nopeammin, mä selittelen, mä ruikutan, mä valitan ja mä kuulen sen myös omasta äänestäni, että siinä on just sellaista, aina vähän sellainen, ainakin mun tapauksessa tosi usein vähän sellainen marttyyriklangi tai sellainen, hyvä on, kyllä minä nyt pärjään ja ei se minua haittaa, kyllä minä selviän. Vähän sellainen urhea fiilis. Ja se on tietysti niin kuin, miten, se on se tapa, millä mä valehtelen itselleni. Mut ehkä vielä tärkeämpää on tunnistaa se, että koska mä puhun totta. Ja nyt mä sanon jotain totta, mä puhun mun sydämestäni. Mä alkaen valmiiksi itkettää. Tosin mulla on nyt ihan tyyliin tänä iltana varmaan alkaa menka tai huomenna, että olen kyllä kaikki voimakkaammin PMS:ssä ja kosketuksissa omaan intuitioon. Mutta jos mä puhun nyt totta, niin oikeesti mä oon hyvä äiti. Mä haluan mun lapsen parasta. Mä rakastan mun lasta. Mä oon hyvä äiti. Joo, mä oon joskus aika kärsimätön äiti. Ja mä oon joskus hankala äiti. Ja joku osa minussa tulee kärsimättömäksi ja tuskaseksi ja kiusaantuneeksi ja
kokee, että sitä kohdellaan epäreilusti. Ja tavallaan väsyykin. Mutta sen on minä, koko minä, se on vaan yksi osa minussa. Ja se, kuka minä oikeasti olen, niin minä olen hyvä äiti. Ja mä rakastan mun poikaa yli kaiken. Se on mulle tärkeintä, mitä mulla on. Ja mä tiedän, että kyllä mä pidän sen turvassa ja mä pidän sen rakastettuna. Se tietää, että mä rakastan sitä. Sillä ei ole pienintäkään epäilystä siitä. Ja mä tiedän, että pitkässä juoksussa mä oon absoluuttisesti paras äiti, joka sillä lapsella voi olla. Ja kun me katsotaan 18 vuoden päästä taaksepäin, niin mun lapsi tietää myös, että sillä on ollut paras äiti, joka sillä voi olla. Ja varmaan kuulitte eron. Puhuu hitaammin ja se tulee sieltä, se lähtee ihan mun vatsan pohjassa se ääni. Ääni on matalampi. Ja se niinku tuntuu tulevan tavallaan itsestään ne sanat, itsestään se totuus. Ja kun mä sanon niitä juttuja, niin mulla on semmoinen levollinen ja, mä tiedän, onko se edes hyvä olo, mutta semmoinen niin kuin oikea olo. Kun taas, jos mä valehtelen, jos mä selitän niin mun valhejuttuja, niin mulla on semmoinen vähän kireä ja sellainen niin kuin hermostunut. Ja taas niin kuin jotenkin mä oon täällä hirveän ylhäällä mun kropassa. Mutta silloin mä puhun totta, niin mä oon tosi alhaalla mun kropassa. Se kuulostaa ehkä vähän hassulta, mutta mä väitän, että toki on mahdollista, että se on vaan minä. Mutta mitä mä oon nähnyt mun asiakkailla, valmennusasiakkailla, mun kavereilla, mun läheisilläni, niin silloin kun ihminen puhuu totta, niin se tuntuu tulevan jostain syvempää ja niin kuin ja ne viestit on paljon yksinkertaisempia ja ei mitään selittelyitä, niin kuin hirveät selittelyitä, vaan ne on niin kuin toteamuksia ja ne on niin kuin, no ne on niin totuuksia. Eikä, ja ne ei ole mitään marttyyri, ne on aina, mitä sieltä oikeassa sydämessä tulee, niin ne viestit on aina, että niin kuin pääviesti on aina se, että sä oot okei, asiat järjestyy ja kaikki on okei. Asiat on niin kuin niiden kuuluukin olla juuri nyt. Menkää lukea se blogimerkintä loppuun, niin sit kuulette vielä jatkojohtopäätökset. Kiitti.